Joo, tervepä terve. Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on tämmönen otsapanta kiinni. En tiedä, juoksenko testijuoksun tänään tää päässä. Ainakin yksi mahdollisuus. Tosiaan Kuokkala testijuoksu tänään virallista nimeltään Keski-Suomen talvijuoksusarja alkamassa. Tänään on 11. päivä helmikuuta 2023. Ja kello 12 startti. Kello nyt ei ole ihan 11 vielä, että ajoissa perillä ja näin poispäin, mutta kuntoa testataan kympin matkalla. Ehkä vähän jäisellä, liukkaalla alustalla. Toista on pakkasta, että se ehkä vähän tekee nihkeämmäksi sitä lunta. Mutta katsotaan, onko 30 vauhti realistista vai sitten miten ukon käy, mutta tosiaan on tämmöinen pantakäyttömahdollisuus. Jos en pidä sitä, niin sitten kuvaile jossakin vaiheessa muuten ennen ja jälkeen juoksuun. Kisa kanssa tulla Kuokkalan graniitin väestön suojassa. On tämmöinen ramppi, joka menee tuonne alaspäin maan alle. On tässä joskus tullut väkivetojakin juostua, joku 100 metriä ehkä pituus. Se jäi yhteen kertaan, kun ei ollutkaan lupa juosta enää. Tuolla on myös semmoinen 100 metrin suora. Siinä on tuommoinen tartan päällystä. Täällä tosiaan kilpailukanslia ja ilmoittautuminen. Kamera on nyt päässä. Täällä on vähän muitakin ilmoittautuja. Kerron varttia yli 11. Oi. Täällä näkyy tuttuja aika paljonkin. Kamera on nyt kiinni ja lähdetään tuolle verryttelemään. Jimmikissa on jänikäs. Mitä? Joo, kahdenkaista Jimmikissa on jänikäs. Tällaista kohtuu pitävää, mutta vähän jättänyt kohtia, mutta se on kuitenkin rapea se pinta. Joo, niin just. Ei ole hiekkaa kyllä paitettu juurikaan. Että ei se mikään huippukunnossa. Niin. Ja ok. Joo, mä lähden verryttelemään ja kohta takaisin. Yes. Tuosta kohta mennään ulos sitten. Reitillä juoksen. Pidän kameraa päässä. Kohtuu vakaasti pysyy. Eikä hirveästi heilu. Päätös tehty, että kyllä mä juoksen juoksun kameran kanssa. Alusta on ihan luminen. Tuommoista nihkeitä lunta. Ihan pitävä. Jees, näillä mennään. Ja niin, kamera on päällä. Ja tämmönen vyölaukkuun se. Ja se kuvaa koko ajan. Ja niitä triathlonkisoissa tänä kesänä. Kyllä pyöräilyä harrasti, mutta uinnu en ole pariin vuoteen, että ei ole jalat ollut niin huonossa kunnossa, kun siellä pyöräilin vähän. Nyt lähti kameran päälle ja otan vielä tuosta hörpyjä. Sitten hölkkää tuonne starttialueelle. 53. 7 minuuttia aikaa. Vieläkin on 5 minuuttia. Pitäis hyvin kerätä. Jäistä on tässä kohti, kun vähän myöhemmin tulee. Ainakin tempo. Kengät jalassa. Näitä ennenkin käyttänyt lumella. No lumella pitän ihan hyvin, että luotan siihen. Ei ole nastoja eikä varsinaisia kisatossuja. Eli vaporflyta tai muuta.
Täällä on tää starttialue. Muutamia kymmeniä. 40-50. En tiedä onko sitäkään, mutta tämmönen määrä tällä kertaa. Ja kamera on tuolla vyölaukussa. Vyölaukku on tuolla selkäpuolella. Se kuvaa tota GPS:ää tähän kameralle. Ei tallenna sykkeitä niinku Karmini teki. Pistetään tota kunnolla kiinni toi. Tuo noin tää triko. Niin mahdollisimman vähän hölskyy sitten se vyölaukku tuo selkäpuolella. Kamera muuten tota sitä vielä kertaa. Sitten tuon 4 minuuttia aikaa, niin kepsi tuolta tätä Karmilta etsimään jo valmiiksi. Pitäis lähettää kilometrin väliaikoja tällä kertaa. Moro moro. Onko vitonen vai kymppi? Kymppi. Hyvä. Tän kaverin näin tuolla hippusallilla tiistaina. Kyseli samaa, että mikä tavoitevauhti tai muuta. Eiks nyt ihan sortsi? No me vettiin. Joo, me tullaan se juuri vähän myöhemmin. Ei pahasti, eikä myöhästynyt vielä yhtään. Vielä on tätä 3 minuuttia aikaa tuonne lähtö ja maali on 50 metriä tonnempana. Onks kyllä kierros vähän tota vajaa 5 kilsaa, niin siitä johtuva. On 2 minuuttia lähtöön aikaa. Jos 3,5 yrittää kohtuurennosti mennä, en tiedä miten käy. Pystyisikö? Voi ottaa alussa vähän rauhallisempaa, jos saisi kiihtyvän vauhtisena tehtyä. Se olisi kyllä puoli voitto. Mitä? 2017 viiveksi. Laskenut se ilmapasi. Sä voit laskea sitä. Sillä meni 35 minuuttia kameran kanssa. Sama tavoite edelleen. Onko nyt tänään se tavoite? En tiedä, 3.30. En tiedä. Meni 37 minuuttia edellisessä testijuoksussa. Mä jotain pystyn veikkaamaan tuolla virallisessa. Virallinen veikkaus tulee, mutta mä niin, saattaa olla vähän taas liian optimistinen, mutta katsotaan. Tässä on yksi suunnistaja, mä muistan tämän nimen. Nää, Lauri Pohla on toinen ja toinen. Mä en muista sen nimen. Joo. Otat sä kuvia vai? No niin, minuutin verran, että ruvetaan asestautumaan. Lähtökulmat on kaivettu. Kello päälle, Antero. Moro. Mitä? No niin. Sama ajattelin. Minuutti vie. Kamerat on päällä sitten. Kaikki näyttää olevan valmista, niin paikoillenne. Kolmekin saa ennen maalia lähi. No, mikä se päivä on? Negative split. Mitä? Negative split. Oli vai? Ai se oli. Jes. Ei se voinut puhelimeen tulla mitään tietoa. No, ei tällä kertaa. No. No, semmonen. Tuon Lauri Niemisen kanssa tultiin
7 kilsaa. Joo, tää on tuo Pauli. Pauli Leinonen. Pauli Leinonen, sori. Tulee toisena. Ei oo. Lauri Pohjola. Pauli Leinonen. Seitsemän tuli juuri täyteen, että muutama seitsemän menee päälle. Ehkä saman verran kuin Miikalla meni 3.6. Joo. Semmonen juoksu oli. No niin, se oli just 0.7. Perse kulku oli ihan hyvä, että no. Jalat oli ihan... Eikä se oli ihan kelepo juoksu. Jalat oli ihan kevyet. No niin. Ihan ok pitä. No. Rupes vaan vähän tuntumaan sitten. No. Revitetään sitten vähän lisää. Niin. No. Ettei ole vielä paras kunto, mutta niin. Jalat oli ihan hyvät. No se on hyvä. Silleen niin positiivista. Joo. Miten se... Palataan tiistaina asiaan. Joo. Miten se pitempi kestosta vaan tehdä, niin joo. Kestää paremmin. Joo. Kiitos. Kiitos vetokaverille. Joo, itse oli sulle ihan hyvää vauhtia. Joo, siis mä tuli joku kylkikramppi tossa. 7. 4.5. Ai silloin jo, ja niin just, joo. Mä yritin sinne roikotella, mä kyllä tiesin jo siinä, että kohta loppuu matkan tekoa, mutta niin just. En tiedä, ei ollut oikein palautunut, mä tein torstaa aika kovaa makia. Joo. Hyvä suunnitelma oli 3.5. Joo. Niin kuin etukäteen vähän tiistaina puhuttiin. Että... Sekunnille... Joo, se alku oli tosi tarkka, se oli hyvin. Vähän karkas mopos oli 325 ja 325. Joo. Mutta ei se 5 sekkaa nyt on vielä. Tasan minuutti ero maalissa. Mitä? Tasan minuutti oli ero maalissa. Niin just, joo, okei, okay, kyllä. No niin, minä... Keski-Suomen talvijuoksusarja kisat käytynä. Tein sitä videota ja kuvailin. Katsotaan, minkä sen videon saan tästä sitten myöhemmin aikaiseksi. Tässä kattelin vähän keskivauhtia 335. Keskisykettä 167 ja jonkin verran nousua tosiaan reitin varrella on, ei mikään maailman tasaisin reitti ja katsotaan löytyykö tosta vielä sitten nousu. Täällä on kaiken näköistä tällä Garminin kellolla 70 metriä korkeuseroa tai nousua, se on se leipoman mäki sinne ruutin leipomalle käytännössä nouseva, niin vähän hitaampi tonni sinne tulee. Se on nyt sit kotia videon teko ja tein tästä samalla sen reliven video, missä näkyy kartalla se, miten se kiertää täällä kuokkassa se reitti. Siinä tulee vähän musiikkia ja videota. Niin tämän videon jälkeen sitten tuohon lähtee sitten se pyörimään. Mukavaa viikonloppua, moi!